Mitä tää? Ihan FPS-pomppi jotain. Siis mit... Eiks teillä käy no. tälle? Mit? Joo. Mitä? Siis noit spawnei on tuolla ylhäällä niin vitusti. Mitä? Täällä tornissa on joku chesti, mistä mun pitää käydä luuttis. Ja noi tornin, nää on tarkoitus laittaa päälle, mutta tässä on kyllä joku... tässä on joku kämpi. FPS 5, kyllä sit jotenkin... Ei niinku nää, missä nää portaat menee. Kyllä sit jotenkin pääsee läpi. Joo, terve. Kronos. Siis noit on... Mitä? Kronoskripti. Vittu. Siis kato paljon noit on tossa portais. Mulla on kolmea. Mitä? Emme pysty liikkumaan tästä yli. Toi hyvä toi questi. Jos me katsoin ylöspäin. Joku... Tässä on joku chesti. Jotain kolme itemiä sun pitäis ottaa tää, mut... Mulla on kolme. Päästä painettiin sitä vittua. Siis minusta... Nyt mun kimppuun tuli vielä joku... Ihan on... Ei kiinnosta noi... Tästä... Onks täällä ylhäällä vielä jotain? Ei tossa ollu ku yks niistä kolmesti. Täällä on joku kirja. Eikö tässä on joku chest? Joo. Pitää olla kattomatta näihin. Missähän toi kolmas sitä meni? Mikä sut puuttuu? Riippuu mikä täältä tullaan. Mulla on pylekteri puuttu. Se tulee food lockerista. Minusta tuntuu, että täällä on käynyt porukkaa niinku ne, ketkä oli tossa aikaisemmin, tai jotkut on käynyt vatvoista, niin nekin on aktiveittanut tonne sitten. Ei täällä ollut tota noita ollenkaan ennen kuin sä painoit noissa paunassa. Me pääs yksi FPS. Eikö tossa? Mullakin. Oot sä ton ton puisen? Jonkun mä otin laatikon aikaisemmin. Ai vittu. Oiskohan siellä... Tossa alakerras, jos sä tulet mun päälle, niin sä näet. Joo, no mä nyt meen. Tämä otin. Okay. Tämä otin. Se on varmaan sitä alempaan. Se on nimittäin ton kanssa samoin linjoa sun. Mä heitin sen spawn pointin tänne. Food locker pitäis olla. Tai se ois ulkopuolella. No, despawnas. Tossa on joku. Täällä. Siellä oli